Hei vaan, minä olen lääkäri Joel Kontiainen ja olen ehdolla aluevaaleissa. Ja lääkärinä mä uskon, että me pystytään parempaan. Ja yhdessä asiassa, missä me pystytään parempaan, on hoiva, ja siitä me keskustellaan tänään. Mun kanssa keskustelemassa on Arja Laitinen. Sä olet koulutukselta sairaanhoitaja ja nykyään toimit Tampereen Mission toimitusjohtajana, eikö näin? Kyllä vaan. Ja sulla on mittava kokemus hoivan miettimisestä eri sektoreilta ja eri tasoilta, että olet ollut pitkään politiikassa, mutta sitten myöskin järjestöissä ja näin poispäin. Niin kiva, kun pääsit tästä asiasta keskustelemaan. Kiitos kutsusta. Hoiva on meille iso kysymys, koska meillä väestö ikääntyy. Ja esimerkiksi Pirkanmaallahan on se tilanne, että 10 vuotta kun mennään eteenpäin, eli vuonna 2035, niin meillä on 69% enemmän 80 vuotta täyttäneitä. Arja, miten me hoidetaan nämä kaikki ihmiset? No, meillä on siihen hyvät mahdollisuudet ja mä oon ajatellut jo pitkään, että me onnistutaan sotessa juuri niin hyvin kuin me onnistutaan ikäihmisten hoitamisessa. Mutta se tarkoittaa sitä, että meillä on palveluvalikoimaa ja meillä on palveluvalikoimaa siellä kotona asumisen tukemisesta ihan sinne ympärivuorokautiseen hoivaan. Ja me ei voida mitään sieltä jättää pois. Meidän täytyy toki miettiä niitä kriteereitä, mutta se, että me sosiaalihuollon palveluissa nipistettäisiin jostakin ja ajateltaisiin, että se ei aiheuta mihinkään muualle kuormaa, niin se on mun mielestä väärä ajattelutapa. Niin, tämä on mun mielestä tosi jotenkin yksi soten kohtalon kysymyksiä on tämä ikääntyvä väestö ja me tahdotaan aina vähän keskittyä siihen te-puoleen, tavallaan siihen terveyspuoleen, että kun nämä ihmiset, totta kai kun ihmiset ikääntyy, niin he sairastaa enemmän, mutta itse asiassa suurempi tavallaan potti onkin aika lailla siellä sosiaalihuollon puolella, että kun nämä ihmiset tarvitsevat sitten, kun toimintakyky laskee, niin ihan hoivaa ja apua sinne arjessa pärjäämiseen ja näin poispäin, niin tämä on paljon isompi asia, eikö niin? Se on tosi iso asia ja kun yleensä ottaen sosiaalipuolen palvelut on semmoisia, että kun niihin tulee tarve, niin se jatkuu sinne elämän päättymiseen asti. Kehitysvammaisilla se alkaa sieltä elämän alkamisesta, mutta ikääntyneiltä sitten siellä, kun sitä haurautta tulee ja tarvitaan niitä palveluita, että se on niin kuin jatkuvaa leikkausta, jos me sieltä lähdetään kovalla kädellä leikkaamaan, eikä tarkoita sitä, etteikö pitäisi järkeistää, mutta se, että poistaa me ei voida niitä sosiaalihuollon palveluita. Niin no, ja tämähän on kuitenkin elänyt aika paljon, jos me katsotaan vaikka viimeiset 20 vuotta tämä sosiaalihuollon kenttä, että eihän meillä ole enää tavallaan tämmöisiä laitosmuotoista vanhainkoteja, niin siksihän niitä sanottiin, ei juurikaan enää ole. Ja se aika, mitä ollaan vaikka ympärivuorokautisessa hoivassa, niin sehän on lyhentynyt koko ajan ihan tosi paljon. Ja nyt me puhutaan siitä, että nyt jos sanon, että se on jossain vuoden ja 2 välillä, niin ollaan varmaan aika lailla suuruusluokka on oikein. Suuruusluokka on oikein ja sitten tällä hetkellä on eri hyvinvointialueilla tosi iso variaatio, että jos puhutaan, että 2 vuotta alkaa olemaan se maksimi, niin sitten meillä on hyvinvointialueita ja siellä sitten myös niitä asiakkaita, jotka ennättää olemaan siellä ympärivuorokautisessa hoivassa viikkoja tai maksimissaan kuukausia, että tavallaan se sykli sinne hoivaan tulolle on kyllä se on viivästynyt, koska sinne päästään ja sitten toisaalta se hoiva ja hoitoaika siellä on lyhentynyt merkittävästi. Niin no, ja tietysti mä lääkärinä näen aika hyvin sitä, että harvoinhan se toimintakyky sillä menee pykälissä, että tänään pärjätään vielä hyvin kotona ja sitten huomenna ollaankin ympärivuorokautisen hoivan piirissä, vaan useinhan se on semmoinen hitaasti laskeva trendi. Niin tämähän tarkoittaa tämä kehitys sitä, että meillä on yhä enemmän kotona ja niiden kotipalveluiden piirissä semmoista väestöä, joiden toimintakyky alkaa olla jo aika huono ja jotka tavallaan tarvitsee tosi paljon tukea siinä kotona pärjäämisessä. Joo, näinhän se on ja se viesti, mikä tulee esimerkiksi meiltä hoivakodeista on se, että asiakkaat ikääntyneet tulee entistä huonokuntoisempina sinne. Ja tavallaan se kehitys, että kun siellä kotona ei juurikaan sitä kuntoutusta ole, tai jos meidän ikääntyneet odottaa sairaalassa tai terveyskeskuksissa sitä paikkaa sinne hoivaan, niin siellä harvoin on sellaista kuntouttavaa hoitotyötä, millä ylläpidettäisiin tai jopa vahvistettaisiin sen ikääntyneen toimintakykyä, vaan kyllähän siellä, kun hoidetaan ne sairaat ja ne terveydenhuollon sairaanhoidon asiakkaat, niin henkilöt, jotka ei ole siellä terveydenhuollon tai sairaalatarpeen takia, niin he kyllä jää valitettavasti sinne vähän sitten katveeseen. Niin no, ja tästä mäkin olen paljon puhunut ja mä olen paljon töissä puhuttu siitä, että meillähän on Pirhaa, jos katsotaan, niin viikkotasolla semmoinen 100-200 potilasta erikoissairaanhoidon osastolla, jotka ei ole erikoissairaanhoidon tarpeessa, eli jotka voisivat olla siellä terveyskeskuksen vuodeosastolla tai sitten, mikä on usein tilanne, ihan hoivassa.
niin tässä tulee niinku just se ongelma, että jos meillä niinku hoidetaan ihmistä väärässä paikassa, niin todennäköisesti silloin se ihminen ei myöskään saa sitä niinku tarvitsemaansa hoitoa, vaan me tuhlataan siinä vähän niinku sekä resursseja että sitä ihmisen toimintakykyä, mikä olisi vielä niinku saavutettavissa, jos se ihminen hoidettaisiin siellä, missä se on järkevintä. Se on juuri näin, ja jos ajatellaan, että meidän ikääntyneet, mitkä ne tarpeet on, niin se on kyllä sitä, että niinku heidän rytmiinsä se arki muodostuu. Silloin matkat vessaan ja matkat suihkuun ja syömään kestää huomattavasti kauemmin, ja toisaalta sitten myös se, mikä on niinku hoivassa keskeistä, on se ikääntyneen kanssa oleminen ja hänelle sen ajan antaminen. Ja vaikka omasta sairaalaurastani tai sairaalassa työskentelystä on jo tosi pitkä aika, niin muistaa jo silloin, että eihän siellä ollut aikaa istuskella siinä potilaan sängyn vieressä ja jutella mukavia, että sairaanhoito on ihan oma erityisalansa ja hoiva on sitten toinen. Niin no, ja tässä on niinku, joskus joku kysyikin sitä, että no onko sillä väliä, että onko se ikääntynyt siellä niinku hoivakodin sängyssä vai TAYSin sisätautiosaston sängyssä, että kun yhden sängyn se niinku vie kuitenkin, mutta kyllähän se niinku mindsetti on täysin erilainen. Että kyllähän me sairaalassa niin kun, se ajatus on se, että me etsitään jotain niin kun hoidettavaa ja hoidetaan se ja sitten ihminen pääsee niin kun eteenpäin. Ja tämmöiselle ihmiselle, jolla se niin kun toimintakyky on laskenut ikääntymisen myötä monesta eri syystä, niin se on niin kun tavallaan vähän väärä tulokulma, koska ei meidän pitäisikään niin kun välttämättä etsiä kovin aggressiivisesti sitä yhtä asiaa, mikä nyt saadaan niin kun jollain interventiolla hoidettua, vaan itse asiassa meidän pitäisi keskittyä siihen, että me tuetaan sitä niin kuin jäljellä olevaa toimintakykyä ja niitä ihan arjen perusaskareita. Ja itse asiassa vähän niin kuin annetaan semmoisten niin kuin oheisasioiden olla, että ei nyt jokaisen niin kuin oireeseen ja jokaisen niin kuin labrapoikkeamaan lähdetä aggressiivisesti etsimään sitä syytä, koska se ei johda sen parempaan elämänlaatuun eikä pidempään elämään myöskään välttämättä. Joo, ja kyllä mä ajattelen ihan omalle kohdalle, että siinä vaiheessa kun tiedetään, että se mun elämä ei ole enää vuosia ja toimintakyky on laskenut, niin pohdin, että haluaisinko mä olla siellä TAYSin sisätautiosastolla, missä hoito on hyvää ja niin kuin sairauksia parannetaan, vai olisinko mä jossakin, missä mulla on niin kuin omat rakkaat tavarat ja ihmiset lähettyville ja siellä on henkilöstöllä mulle aikaa. Että myös niin kuin ajatella sitä sieltä asiakkaan tai niin kuin ikääntyneen näkökulmasta, että kenenkään ei pitäisi asua niin kuin, ei terveyskeskuksessa eikä sairaalassa, vaan siellä, missä se oma koti on. Se on juuri näin. Ja sitten ihan jos mietitään nyt tätä niin kuin rahan käyttöä, niin on se ongelma myös siitä näkökulmasta, koska kyllä se sairaalavuoden niin ihan pelkästään, että se on, niin se maksaa niin kuin monta kertaa sen, että mitä niin kuin maksaa se, että ihminen on vaikka siellä ympärivuorokautisessa hoivassa. Niin tietysti mielessä sit me käytetään niin kuin tarpeettomasti resursseja siihen, että ihminen on niin kuin liian intensiivisen hoidon piirissä. Ja sitten on se toinen puoli, että meillä voisi olla joku potilas, joka myös tarvitsisi sen petipaikan sieltä sairaalasta, joka jää silloin odottamaan sitä hoitoa ja on ehkä pois työelämästä tai niin kuin odottaa sitä sairaslomalla sitä hoitoa. Ja sitten se niin kuin resurssi hukkaa myös sitä kautta. Joo, ja tämä on mun mielestä erittäin tärkeä asia ja se kertoo siitä sairaanhoidon ja terveydenhuollon ja sosiaalihuollon systeemisyydestä, että jos me puhalletaan sellainen muovihanska täyteen ilmaa ja me ruvetaan sieltä kahta pikkurilliä ja etusormea niin kuin puristaan tyhjäksi, niin silloinhan se muovihanska niin kuin paisuu niissä muissa osissa siinä keskiössä ja muiden sormien osalta. Ja mun mielestä se kuvaa hyvin sitä, että jos me emme pysty järjestämään riittävästi kotiin niitä palveluita ikääntyneille sinne välimuotoiseen asumiseen, sinne yhteisölliseen asumiseen tai ympärivuorokautiseen, niin se tarkoittaa sitä, että se paine siirtyy sieltä sinne terveydenhuollon ja sairaanhoidon niin kuin resurssien käyttöön. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että joku, joka hyötyisi leikkauksesta tai tarvitsisi sen leikkauksen tässä hetkessä, niin hänen hoitonsa viivästyy. Ja mä en usko, että kukaan, niin kuin, jos katsotaan riittävän isoa kuvaa, niin haluaa sitä tilannetta, että säästämällä hoivavuorokausi esimerkiksi ostopalveluista synnytetään se tilanne, että ei voida leikata tai ottaa muuten hoitoon sinne sairaalaan. Niin, just näin. Että kyllä se niin kuin kaikki lähtee siitä, että ihmiset on niin kuin oikeassa paikassa hoidossa. Kyllä. Ja mun mielestä tämä niin kuin mekaniikka kuvaa myös sitä, että me ei voida jättää ihmisiä niin kuin hoitamatta. Tiedätkö, että tosi moni hyvinvointialue tällä hetkellä niin kuin, suunnittelee sitä, että hoivan peittävyyttä lasketaan, mikä siis tarkoittaa sitä, että niin kuin suhteellisesti pienempi osa ihmisistä olisi vaikka siellä ympärivuorokautisen hoivan piirissä. Niin mä jotenkin näen, että on vähän tämmöistä toivotaan politiikkaa, että asetetaan, että no ehkä tulevaisuudessa
ikääntyneet on sen verran paremmassa toimintakyvyssä, että niin moni ei tarvitsekaan ympärivuorokautista hoivaa. Ja mun on vähän vaikea uskoa, että se toteutuu. Joo, tämä lähtee tietysti jo siitä, että mehän ikäännytään, siis meidän ikääntyneiden määrä kasvaa tavallaan kahdella tapaa, että meille on tulossa niitä yli 80-85 vuotta täyttäviä, mutta samaan aikaan me eletään entistä pisemmälle. Ja ajatus tietysti on, että 80 ei ole mikään pyykki, tai semmoinen rajapyykki, että sen jälkeen tarvitsee hoitaa, mutta on olettamus, että mitä vanhemmaksi me eletään, niin siellä elämän loppupäässä kuitenkin tiettyjen vuosien aikana me tarvitaan sitä hoivaa ja hoitoa ja huolenpitoa muiden taholta, kun ei siinä itse enää pärjätä. Niin se, että kun tämä rakennemuutos, jota nyt on lähdetty tekemään, niin sitähän tehdään tosi nopealla vauhdilla. Eli ajatus on, että me saataisiin nyt niin kuin alijäämiä katettua siltä, että vähennetään ympärivuorokautista hoivaa tai kevennetään sinne kotiin vietäviä palveluita. Se on tulevaisuutta ja mä uskon, että se tehdään 2, 3, ehkä 4 seuraavan valtuustokauden aikana, mutta nyt tällä hetkellä se ei ole mahdollista. Että kyllä se oma huoleni on se, että meillä on paljon ikääntyneitä, jotka ei saa riittävästi sitä hoivaa, ei sinne kotiin, mutta eivät pääse sitten myös sinne hoivakotiin. Ja sitten se on kuitenkin niin, että jos ihminen ei pärjää kotona, niin sitten hänen on pakko olla jossain muualla kuin kotona. Ja tässä se niin kuin näkyy, että sittenhän se väylä on niin kuin sen yhteispäivystyksen kautta, missä kun itsekin on lääkärinä toiminut, niin se on vaan niin kuin etsittävä se paikka jostain. Ja sitten se paikka etsitään vaikka sieltä erikoissairaanhoidon osastolta, jos meillä ei minnekään muualle sitä ihmistä saada, jota ei voi kotiinkaan laittaa. Näinhän tämä niin kuin mekaniikka tässä toimii. No nyt on sitten niin keskusteltu siitä, että yksi ratkaisu tähän tavallaan meidän niin kuin ikääntyneiden määrän lisääntymiseen voisi olla se, että meillä olisi tämmöisiä kevyimpiä palveluita, kuten tämä yhteisöllinen asuminen, jossa, niin mä oon ymmärtänyt, että se tarkoittaa niin kuin tällaista asumismuotoa, jossa asutaan omassa asunnossa, jossa on niin kuin saatavilla sitten hoivapalveluita ja siellä on hoitajapaikalla niin kuin päiväsaikaan, mutta ei yöllä esimerkiksi. Ja niin kuin ajatellaan, että esimerkiksi sitä ympärivuorokautista hoivaa, että siellä olevia ihmisiä pystyttäisiin niin kuin siirtämään tämän tyyppisiin palveluihin. Mitä sä ajattelet tästä, että onko tämä se ratkaisu nyt tulevaisuudessa? No, jos puhutaan tulevaisuudesta vähän pisemmälle kuin seuraavat 2 vuotta, niin se voi olla se ratkaisu, mutta niin kyllähän THL sitä jo aikoinaan arvioi, kun lainsäädäntöä kirjoitettiin, että minkä verran meidän ikääntyneistä voisi olla yhteisöllisessä asumisessa. Nyt kuitenkin tilanne on mun mielestä siinä mielessä muuttunut, että kriteerit sinne ympärivuorokautiseen hoivaan pääsystä ovat kasvaneet. Et meillä ei varmastikaan ole mitään massoja tämänhetkisessä ympärivuorokautisessa asumisessa asiakkaita, jotka voitaisiin siirtää sinne yhteisölliseen asumiseen. Ja sitten toisaalta meidän täytyy koko ajan miettiä, että kun tätä rakennemuutosta suunnitellaan suhteellisen aggressiivisestikin niin kuin toteutettavaksi, niin se, että jos asiakas asuu yhteisöllisessä asumisessa, niin hän tosiaan asuu siellä vuokralla, hänelle tuotetaan palvelut kotihoidon palveluin, eli tavallaan se palvelujen kattavuus ei muutu siitä, että hän asuisi esimerkiksi Kurun perukoilla ja hänelle vietäisi sinne niitä kotihoidon palveluita, vaan siinä tulee sitten se, että siinä yhteisössä on muitakin ihmisiä kuin vain minä. Mutta eihän me voida myöskään siirtää sitä huolehtimista ja hoivaa ja sitä turvaa toisille, esimerkiksi muistisairaille, jotka siinä kokonaisuudessa asuu. Eli yhteisöllinen asuminen hakee tällä hetkellä vielä paikkaa ja mä en näe sitä ihan semmoisena hopealuotina, joka ratkaisisi meidän ikäihmisten niin kuin ympärivuorokautisen hoivan tarpeen. Se on hyvä palvelu, mutta meidän täytyy löytää sinne se oikea niin kuin palveluiden määrä ja toisaalta ymmärtää, että sillä ei korvata muistisairaan ympärivuorokautista hoivaa. Joo, se on harmi juttu näissä soten hopealuodeissa, että ne harvoin kestää semmoista ihan hirveän syvällistä ja lähempää tarkastelua, mutta tämä on just tämä niin kuin yhteisöllinen asuminenkin, että kun sitten kuitenkin niistä ympärivuorokautiseen hoivaan päätyvistä ihmisistä, niin aika iso osa on juuri näitä niin kuin muistisairaita. Ja sitten on varmasti niin, että tietysti mielessä tämmöinen yhteisöllinen asuminen voi olla niin kuin muistisairaallekin ratkaisu jonkun aikaa ennen kuin sit oikeasti tarvitaan sitä niin kuin ympärivuorokautista hoivaa. Mutta se, että onko niin kuin mahdollista, että me tavallaan niitä nyt ympärivuorokautiseen hoivaan pääseviä potilaita siirrettäisiin siihen yhteisölliseen asumiseen, koska sitähän se vaatisi, että tämä ratkaisu aidosti säästäisi. Ja että me aidosti voitaisiin vähentää niitä ympärivuorokautisen hoivan paikkoja, niin se kyllä kuulostaa vähän niin kuin jotenkin, vähän ehkä semmoiselta toivotaan tyyppiseltä ajattelulta. Että on varmasti jotain yksilöitä ja varmasti täällä on niin kuin joku paikka tässä järjestelmässä, mutta että onko se niin kuin ratkaisu tähän niin kuin isoon ongelmaan, niin
aika näyttää. Aika näyttää, ja mä ajattelen niin, että se yhteisöllinen asuminen saattaa siirtää sitä ympärivuorokautisen hoivan tarvetta jonkun aikaa, mutta eihän me voida ajatella yhteisöllisen asumisen yksikköä esimerkiksi niin, että siellä on ovet lukittuna, että sieltä ei pääsisi pois, koska kyllä meistä jokainen saa lähteä ovesta ulos kun niin ajatellaan, että ei puhuta niin kuin tämmöisestä hoiva-asumisesta tai laitosasumisesta, mitä toki meillä ei enää myöskään ole. Mutta että se yksin yhtenä toimintamallina tämän tilanteen ratkaisisi, niin sitä mä en kyllä näe. Ehkä se yhteisöllinen asuminen jotenkin paremmin voisi sopia tavallaan siihen, että meillä on niin kuin ihminen, joka vielä pärjää niin kuin kotihoidon turvin, mutta että on esimerkiksi se oma koti on niin vaikeasti saavutettavissa tai jotenkin näin, että siinä ei ole lähistöllä palveluita, niin ehkä siinä kohtaa se voi olla niin kuin järkevä ratkaisu, että tämmöiset ihmiset asuisikin sitten jossain vähän niin kuin saavutettavammassa paikassa yhdessä ja niin kuin olisi myös sitä sosiaalista virikkeistöä siinä, niin se on ehkä, mutta siinäkin mä ajattelen, että ehkä se enemmän pitäisi olla sitten niin kuin taas asukaslähtöistä, että toivotaan, että päästään niin kuin johonkin vähän parempien palveluiden piiriin ja yhteisöllisempään paikkaan, että mä en niin kuin näe, että me ehkä sitten väkisin voidaan myöskään kotonaan pärjäävää ja viihtyvää henkilöä ja sitten väkisin niin kuin tämän tyyppiseen siirtää sitten. Joo, ei me voida. Ja sitten tietysti se, mikä tässä on näissä yhteisöllisen asumisen kilpailutuksissa, että siellä on aika kovat kriteerit kiinteistöille, kiinteistövaatimukset. Ja jos ajatellaan, että asuu nyt vaikka esimerkiksi Nokialla siellä jossain Tottijärvellä ja lainat on maksettu ja vastike rivitalosta on pieni, niin sitten, että saadaksesi riittävät sosiaalipuolen palvelut pärjätäksesi kotona mahdollisimman pitkään, niin pitäisi muuttaa vaikka keskelle Nokia tai keskelle Tamperetta ja asumiskulut moninkertaistuisivat, niin eihän me voida ihmisiä myöskään semmoiseen pakottaa. No se on juuri näin. No mitä sä sitten ajattelet siitä, Pirkanmaan hyvinvointialue on päättänyt, että se tavoittelee niin kuin palveluiden tuotantoa niin kuin omana tuotantona, eli sitä, että kun meillä aikaisemmin on niin kuin hoivaa tuotettu aika laajastikin, että meillä on ollut näitä yksittäisiä tuottajia ja sitten niin kuin kolmannen sektorin tuottajia, että nyt vähän niin kuin oltaisiin menossa siihen suuntaan, että Pirkka niin kuin omana toimintona tekee tätä. Näetkö sä tässä, että siinä on järkeä vai mitä tästä asiasta pitäisi ajatella? Jos sen verran historiaan, siis me tarvitaan sekä että toimintaa. Historiahan juontaa ja pitkälti siitä, ja se Pirhan iso määrä ostopalveluita, että Tampere on aikoinaan lähtenyt kilpailuttaa ja hankkiin ison määrä hoivasta niin kuin yksityisiltä, ja sehän on ihan ok. Ja mä oon sitä mieltä, että pitää olla myös omaa toimintaa, jotta voidaan sparrailla esimerkiksi hintaa, kun kilpailutetaan, että ymmärretään, että mitä tietyt henkilöstövaatimukset, mitä ne maksaa ja mitä kaikkea muuta siihen palveluun liittyy. Pitää olla vertailukohta siellä omassa palvelutuotannossa, mutta se, että lähdetään niin kuin puhtaasti ideologisesti muuttaa sitä rakennetta, mikä tällä hetkellä on, niin siinä mä en näe senkään takia järkeä, että kyllähän lainanottovaltuudet tällä hetkellä on niin kuin siinä mielessä pienet. Nehän on valtavia summia, mutta ne on siinä mielessä pienet, että jos me ajatellaan sitä suunnitelmaa, mikä on Taussin kampukselle, niin rahat menee kyllä sinne. Mutta se, että käytäisiin semmoista vahvempaa kumppanuutta, niin kuin laki edellyttää käytävän järjestöjen kanssa, niin käytäisiin myös niiden yksityisten palvelutuottajien kanssa. Vähän niin kuin ehdokkaille, että olkaa tavattavissa myös vaalien välillä, niin hyvinvointialueille, että olkaa niihin palveluntuottajiin yhteydessä myös muutenkin kuin kilpailutusten aikana. Et täytyy käydä sit yhteistä keskustelua, että mihin suuntaan se menee se markkina, mitä se tarkoittaa, kun lisätään vaatimuksia sinne kilpailutukseen, mitä se tarkoittaa, kun siirretään kustannuksia hyvinvointialueen aiemmin tuottamista palveluista, osapalveluista sinne asumispalveluihin, niin palveluntuottajille, että eihän ne ilmaiseksi synny myöskään siellä yksityisillä toimijoilla. Molempia tarvitaan, mutta niin se kannattaa myös tehdä kestävästi, jotta meillä on sitten, kun seuraavat kilpailutukset tulee, niin myös yksityisiä palveluntuottajia osallistumassa niihin. Niin, mä ehkä itse ajattelen tästä asiasta niin, että sillä ei pitäisi olla niin suuri merkitys, että kuka sen palvelun tuottaa, kunhan se tuotetaan niin kuin yhteisillä pelisäännöillä ja tavallaan, että meillä on semmoinen niin kuin yhteissovittu laatutaso ja palvelutaso, mikä pitää niin kuin toteutua. Ja totta kai sitä pitää niin kuin valvoa sekä näiden yksityisten tuottajien että sitten niin kuin Pirhan oman tuotannon kannalta, että se niin kuin taso on riittävä. Mutta sitten jos siihen päästään, niin
niin mun on niin kuin vaikea nähdä, että miksi se on merkityksellistä, että onko se nyt vaikka Attendo tai Pihlajalinna tai sitten niin kuin Pirha, joka tavallaan sitä itse niin kuin toimintaa siellä sitten pyörittää. Joo, mä ajattelen niin, että kaikessa pitää tässä hetkessä, kun puhutaan niin paljon siitä rahan vähyydestä ja siitä, että pitää miettiä, mihin se laitetaan, niin kaikissa hankinnoissa, on ne sitten tavaroita tai palveluita tai terveydenhuollon palveluita tai sosiaalipuolen palveluita, niin pitää miettiä se, että missä se raha on tehokkaimmassa käytössä. Niin, eikö niin? Ainakin HALI ry taisi tämmöisen laskelman hiljattain tehdä, että se yksityinen hoiva on niin kuin aika merkittävästi halvempaa, että oliko peräti noin niin kuin 4/4 halvempaa kuin hyvinvointialueiden oma tuotanto, näin suurin piirtein myöskin Pirkanmaalla, niin eikö se karkeasti tarkoita sitä, että jos me otettaisiin kaikki yksityiseltä, niin me saataisiin 4/4 enemmän paikkoja. Toimiiko tämä tälleen? No ei se ihan niin suoraan toimi, että en ajattele sitä, että esimerkiksi hoiva pitäisi kokonaan yksityistä. Pitää olla sitä omaa palvelutuotantoa, jotta on ymmärrys, mitä siellä tehdään, mitä siellä pitää tehdä ja paljonko se maksaa. Et ihan puhtaasti niin kuin hoivan osalta markkinatalouteen siirtyminen niin ei ole järkevää, mutta kyllä joka kerta täytyy miettiä, kun tehdään päätöksiä, että mitä hankitaan ja mistä hankitaan, niin pitää pystyä vertailemaan se, että paljonko se maksaa hyvinvointialueelle ja silloin pitää ottaa sinne kaikki ne kustannukset myös, mitkä syntyy sinne yksityiselle. Ja toisaalta sitten tätä eroahan perustellaan aika usein sillä, että siellä Pirhassa on se hallinto, siellä on valtuusto, siellä on viranhaltijat ja muuta, ja siellä viranhaltija vastuu siitä päätöksenteosta ja muusta, mikä synnyttää kustannuksia, ja se meidän pitää vaan hyväksyä. Meidän järjestelmä on semmoinen, että se demokraattisesti päättää ensinnäkin asioista aika isolla porukalla ja sitten on ne Pirha-viranhaltijat, jotka tekee ne palvelupäätökset. Ja musta niin kuin sen kiistäminen olisi kummallista. Se on meidän järjestelmä ja siitä syntyy kustannuksia, mutta syntyykö siitä niin paljon kustannuksia, että se kustannusero on hyväksyttävästi sen 4/4 siellä? No mä oon tuossa niinku ihan täsmälleen samaa mieltä, että mun mielestä myös meillä pitää olla niinku Pirhalla vahva oma tuotanto ja tavallaan, mutta sitten samaan aikaan mä kyllä niin kuin peräänkuulutan sitä semmoista markkinakeskustelua ja keskustelua eri toimijoiden kanssa, että meidän pitää niin kuin pystyä rehellisesti katsomaan sitä, että no jos se yksityinen tuottaa tämän 4/4 halvemmalla, niin mistä se syntyy ja miksi me ei pystytä tähän mukaan meidän omassa tuotannossa. Totta kai on näitä syitä ja sitten kun ne syyt on niin kuin tiedossa, niin mun mielestä se on niin kuin ihan ok, että me on päätetty, että me tuotetaan tämän verran omana tuotantona ja se on kalliimpaa näistä syistä ja ne on järkeviä syitä, niin se on ok, mutta tavallaan jotenkin se sellainen, että nyt otetaan mahdollisimman paljon omaksi tuotannoksi, vaikka tämä on kalliimpaa ja me ei edes välttämättä haluta käydä sitä keskustelua, että mitä nämä toiset tekee niin kuin paremmin, kun ne näyttää tuottavan tämän niin kuin edullisemmin samoilla kriteereillä, niin se on mun mielestä vähän pölhöä politiikkaa. On se ja se on siinäkin mielessä vähän pölhöä, että sitten kun rahaa menee enemmän, mutta palveluita saa harvempi, niin sit pitää myös siellä, missä se päätös tehdään, niin ymmärtää, että tässä tulee käymään niin, että jos aiemmin palvelun tällä hinnalla saisi 100 ihmistä, ja nyt kun me tehdään se toisella tapaa, niin sen palvelun saakin vaikka 75 ihmistä, että ei voi sitten niin kuin mennä eessun taas ja peruuttaa siinä vaiheessa, kun ymmärretään, että siellä onkin vaikka 25 ihmistä, jotka sitä palvelua ei enää saa. Että ne on arvovalintoja, ne on poliittisia valintoja siinä kohtaa, kun päätetään, että mikä se on se tuotantotapa. Mutta samaan aikaan pitää ymmärtää, että sitä rahaa ei tule mistään tällä hetkellä lisää. Että jos me halutaan turvata 100 ihmiselle palvelut, niin silloin meidän on pakko katsoa, mistä se saadaan vähän edullisemmin. Niin no, ja just näin, että se ratkaisu ei mun mielestä myöskään voi olla se, että sit me toivotaan, että jospa sitä tulevaisuudessa tarvitsisi vain 70 ihmistä, koska me kaikki niin kuin tiedetään, että se on niin kuin, ollaan tosi iloisia, jos niin käy, mutta niin kuin todennäköisesti niin ei käy, niin sen varaan on myöskin niin kuin hankala rakentaa. Kyllä. Julkisuudessa on keskusteltu siitä, tai on kysytty ihmisiltä, että pitääkö omaisten huolehtia jatkossa enemmän ikääntyvien vanhempiensa hoivasta. Ja tästä niin kuin enemmistö suomalaisista oli jotenkin sitä mieltä, että näin tämä varmaan menee. Mitä sä ajattelet siitä? Pitääkö meidän niin kuin huolehtia myös meidän vanhempien sukupolvi jatkossa? No se täytyy olla kyllä sekä sen ikääntyneen että sitten sen esimerkiksi tämmöisen keski-ikäisen naisen oma päätös. Mä oon itse hoitanut isääni siskoni kanssa 2 vuotta ja saattohoitanut isäni sinne elämän päättymiseen asti ja täytyy sanoa, että se ei ole ihan yksinkertaista. Ja se asia, mikä tässä keskustelussa mun mielestä tällä hetkellä unohtuu, on se, että mitä jos me keski-ikäiset ihmiset jäämme hoitamaan läheisiämme, niin mitä se tarkoittaa työelämässä.
sen työelämävaikutuksia ei juurikaan ole niin kuin tutkittu. Muistaakseni Joensuun yliopistossa on tähän liittyvä tutkimus työn alla, mutta se, että jos me haetaan tälle maalle kasvua siitä, että me ollaan entistä ehkä enemmän ja entistä pidempään töissä, niin siihen yhtälöön on hyvin vaikea sovittaa sitä, että me lähdettäisiin niin kuin entistä vahvemmin siirtämään sitä hoivaa sinne omaisten taakaksi tai että sillä omaishoivalla korvattaisiin sen järjestelmän toiminnan puutteita. Joo, mä oon tuosta aika samaa mieltä, että meillä on tietyllä tapaa sellainen yhteiskuntasopimus ollut, että kaikki hoitaa niin kuin lapsensa pitkälti, mutta että yhteiskunta vastaa sitten niin kuin ikääntyneiden hoidosta ja mä ajattelen, että meillä kaikilla on niin kuin moraalinen velvollisuus siihen, että totta kai meidän pitää tarjota apua läheisimmille, kun he sitä tarvitsevat. Ja mun mielestä pitää myös niin kuin aidosti olla kiinnostunut ja tietää, miten niillä omilla vanhemmilla vaikka menee. Ja tavallaan niin kuin olla vähän niin kuin mukana siinä prosessissa. Mutta mä ajattelen myös, että me ei voida työssäkäyvälle väestönosalle niin kuin siirtää sitä varsinaista hoivavastuuta, että pitäisi päivittää niitä arkea tukevia toimintoja tehdä, koska se tarkoittaisi väistämättä sitä, että meidän työpanos pienenee. Ja tässä niin kuin yhteiskunnallisessa tilanteessa se ei niin kuin ole kyllä mahdollista. Et mä ajattelen, että jotenkin meidän täytyy tämä homma järjestää niin, että yhteiskunta pystyy kantamaan sen hoivavastuun siitä ikääntyvästä väestöstä. Ja siksikin tämä on niin kuin tosi tärkeä keskustelu. Otetaan tähän loppuun vielä sellainen niin kuin tiivistelmä, että jos nyt vedetään yhteen tätä keskustelua, niin mitä meidän niin kuin pitäisi tehdä? Sellainen 3 pointtia, ne on nyt trendikkäitä. Okei, kolme pointtia. Siis jatkaa ja panostaa sinne ennaltaehkäisyyn, niihin palveluihin, joita asiakas käyttää tai tarvitsee ennen kuin hän tarvitsee sosiaalihuollon sitä hoivaa edes sinne kotiin. Kotona asumista tukevat palvelut. Maltillinen rakenneuudistus. Ei oleteta, että me pystytään 1-2 siirtämään ihmiset yhteisölliseen asumiseen ja vähennettäisiin niin kuin radikaalisti ympärivuorokautista hoivaa. Ja sen ympärivuorokautisen hoivan osalta niin semmoinen reilu hintavertailu ja ymmärrys siitä, että mitä niillä päätöksillä tehdään, jos halutaan hankkia tai tuottaa itse kalliimmalla, kun ostaa edullisemmin yksityiseltä. Just näin. Joo, mä ajattelisin, mun 3 pointtia tähän keskusteluun on se, että ensinnäkin meidän on pakko niin kuin hyväksyä tosiasiat. Meillä on kasvava vanhusväestö ja he tulee tarvitsemaan sitä hoivaa ja se on pakko järjestää. Tavallaan niin mun mielestä niin kuin päästä tätä pakoon. Sitten meidän pitää niin kuin käyttää kaikkia keinoja, mitä me keksitään, jotta me niin kuin saadaan tuotettua ne palvelut sillä lailla, että se on inhimillistä, mutta että mahdollisimman niin kuin kevyellä palvelutuotannolla. Että se kotiin vietävä hoiva on niin kuin tässä niin kuin yksi ratkaiseva asia. Ja kolmanneksi just se, että mahdollistetaan se niin kuin järkevä vuoropuhelu kaikkien toimijoiden kesken, käytetään kaikkia toimijoita, kunhan on samat pelisäännöt ja näin poispäin, ja haetaan se niin kuin hoiva sieltä, missä se yksikkökustannus on sitten niin kuin matalin, ja katsotaan, että niin kuin saadaan se järkevästi tuotettua. No niin, meillä terveydenhuollon piireissä monesti hassutellaan tämmöisellä kysymyksellä, että mikä on kunkin lempielin, niin Arja, mikä on sun lempielin? Lempielin? Kyllä se varmaan sydän on. Sydän? Haluatko sä perustella tämän johon jotenkin? Joo, siellä on omassa sydämessään sen verran vaivaa, että siitä on tullut entistäkin rakkaampi. Kyllä, ja meillä on vain yksi sydän ja siitä kannattaa pitää huolta. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitos tosi paljon Arja tästä keskustelusta. Tämä oli huikea. Kiitos ja vaalimenestystä. Kiitos.